selvä juttu. Aloitetaan uudestaan. Eli tervetuloa tähän Ilmailumuseyhdistyksen jäseniltaan. Täällä auditoriossa olevat ja Teamsin päässä olijat myöskin. Ja tässä meillähän on tänä iltana Saksan jäsenmatkasta kootut teokset ja huhuja olette varmaan kuulleet, että jäsenmatka oli pelkkää ruokailua ja niin edelleen. No sehän me tietysti söimme hyvin ja eikä Jarnokaan päässyt yllättämään. Tulette ehkä näkemään esityksessä. Joo. Ja ihan ensimmäiseksi mä haluan, että meillä on poisnukkuneita 2 tärkeää jäsentä, Perttu Karivalo ja Toivo Topin-Andruus, ja voimme nostaa ylös pitää hetken hiljaisuuden heidän muistokseen. Kiitos. Ja sitten pitemmittä puheita kutsun tänne pöydän ääreen Maestro Masinon, joka oikeasti on ollut niin paljon tämän retken takana, niin sen takia menee hyvin näin. Ja tämähän jakautuu, tämähän on rakennettu tämä esitys nyt sillä tavalla, että tämä perustuu PDF-esitykseen, joka on lyhennelmä varsinaisesta matkaesityksestä. Siitä on kasattu valokuvia iso kasa tähän, että tämä on toisenlainen esitys kuin mitä normaalisti. Saa keskeyttää, saa kysyä, pidetään väliaika siinä ja jatketaan sitten. Ja sitten hei, mukana olleet, niin voitte kommentoida, kun tulee joku semmoinen kohta, missä haluatte omia kommentteja tänne, niin otetaan ihan mielellään vastaan. Joo. Seuraava kuva. Minä tulen sinne. Eli tässä on nyt meidän, Menikö seuraava kuva? Joo, meni hyvä. Tässä oli meidän sankarit tällä reissulle, eli Raimo oli meidän matkanjohtaja. Tällä kertaa Raimo puhuu vähän, mutta asiaa. Raimo pääsi aika vähällä matkanjohtajan tehtävistä. Tärkeintä, että matkalla on myöskin johtaja. No, sitten Janne toimi meillä apujohtajana ja jakeli tietoa sitten pitkin matkaa erittäin paljon meille Saksasta ja Saksan historiasta, Saksan liittovaltioista ja sitten näistä matkakohteista ja muuta tällaista. Että saatiin aina näillä siirtymätaipaleilla niin oli ohjelmaa, ei pelkästään vain istuttu ja ihmetelty. Oikein mukava homma. No Kati oli tietysti matkaemäntänä ja hommat hoitui niin kuin Katilla aina hoituu, että ei tarvinnut olla murheissaan mistään. Tultiin jonnekin paikalle, niin Kati ensin kävi katsomassa, että kaikki on kondiksessa ja sen jälkeen päästi meidät sitten irti ja meidän ei tarvinnut muuta kuin käydä ihmettelemässä tai käytiin hotellissa nukkumassa tai syömässä jossain, mutta Kati oli aina järjestellyt asiat valmiiksi. Ja Kimmo tietysti hoiti sitten tämän kuljetuksen meille tuttuun varmaan tapaansa. Kyyti oli tasasta ja turvallista. Ja tosiaan, niin kuin tuossa oli puhe, niin Janne piti meille esityksen silloin menomatkalla heti, kun oltiin oikeastaan laiva oli lähtenyt, niin oli tästä matkasta, että miten tämä matka tulee edistymään ja minkä näköisiä etappeja ja muuta. Ja se on ollut tässä mulla pohjana. Olen sieltä sitten vähän jotain karsinut pois, en kovin paljon ja sitten ne kelloajat, ne oli ihan täysin tarpeettomia tässä kohtaa. Niin mä oon aina sitten sen jälkeen, kun siinä on käyty se, että mitä ollaan tekemässä, niin sen jälkeen on sitten kuvia. Ja näitä kuvia on nyt reippaasti ja pyritään siihen, että näitä mennään kohtuullisen nopeasti sitten läpi, että ehditään tänään katsella. Eli tosiaan lähdettiin 7. päivä torstaina täältä museolta ja mentiin laivaan. Ja siellä oli heti infotilaisuus ja matkaohjelman esittely. Ja sitten perjantai oli meripäivä ja siellä sitten oli myöskin esityksiä. Oli Ruotsin tästä suurvalta-ajasta Pohjois-Saksassa
ja sitten saksalaista ilmailua ja Saksan ilmailumuseota. Nämä oli Reinon ja Jannen esityksiä nämä systeemit. Ihan mukava, että ei ollut pelkästään hytissä makailua tai ryyppäämistä tämä homma. Kyllä täytyy sanoa, että koko reissulla niin ryyppäämiseksi ei mennyt missään vaiheessa. Mä en edes havainnut, siellä olisi ollut yhtään matkalla sitten kännissä. Että sikäli niin todella mukava porukka matkassa. Sitten lähdetään matkaan, pakkaillaan bussia tässä museon pihalla ja viimein päästiin sitten liikenteeseen ja ihan aikataulun mukaan 12 aikaa ja siinä on meidän retkueporukka bussissa ja matkalla satamaan. Vähän aikaa jouduttiin sen odottelemaan, mutta sitten oli tämä etuauto ja ei muuta kuin perään. Ja sitten päästiin laivassakin vielä semmoiseen hyvään paikkaan, tosi ahdas semmoinen kolo, mutta siihen meitä käännettiin ja kuinka ollakaan niin suoraan semmoisen oven eteen, mistä päästiin hissiin, ei tarvinnut pitkästi kävellä. Kerrankin hirveä tuuri siinä, että ei tarvinnut se autojen seassa seikkailla, kun päästiin hissiin menemään. Ja sitten meillä oli tosiaan aika pian sen lähdön jälkeen, niin oli tämä tilaisuus sitten, missä käytiin läpi tämä tuleva matka. Siinä porukka jo odottelee sitten innokkaana, että mitä sieltä tuleman pitää. Ja Jannehan sitten pääsi esittämään aihetta ja justiin tämä, mitä mä tässä nyt pyörittelen, niin oli vähän täydellisempänä silloin tämä matkaohjelma, että mitä kaikkea tulee tapahtumaan 10 päivän aikana. Sitten oli näitä esityksiä. Tässä on nyt alkamassa tämä ilmailuesitys, mitä kaikkea Saksan ilmailussa on ja Saksan ilmailuteollisuudessa. Ihan mielenkiintoisia esityksiä kuunneltiin, että mitä kaikkea siellä oli. Ja Reino piti sitten tosiaan tästä Ruotsin suurvalta-ajasta, että miten se liittyy tähän Pohjois-Saksaan tämä suurvalta-aika. No illalla sitten se oli 22, se oli Suomen aikaa kello 22 perillä, eli 9 aikaa paikallista aikaa, mutta pimeässä ei rupesi tulemaan. Sitten tässä ollaan Traavejoen suulla justiin tultu siihen matkalla kohti satamaa. Tästä ei ole enää pitkä matka Traavemöndään. Toi laiva on muuten passat. No niin. Ja se sisäralus pommeton Marjamäessä. Just joo. Se oli 3. Pami, joka upposi Pohjanmereen. Sen jälkeen tämä poistettiin koulutuskäytössä. Se oli 100 kadettia, jossa 6 säilyi hengissä. Just. Selvä. Sitten taisi muuten olla tuo kannallakin puhe. Meitä oli aika paljon porukkaa siinä kannalla ihmettelemässä, kun tultiin tänne Joensuuhun. Siellähän oli lämmin. Siellä oli vielä varmaan 25 astetta illallakin lämmin. Joo. Ja eikä edes tuulu, että se oli, niin kuin tuostakin näkee, että on hyvin merelläkin niin ihan tyynen näköistä. No sitten ajeltiin vielä illalla siinä hotellille sitten Hampuriin, semmoinen 100 kilometriä. Ja mentiin tämmöiseen hotelli Leonardo. Meillä oli matkan varrella muitakin näitä Leonardo-hotelleja, tämä on ketju Saksassa. Tämä oli Stillhornissa Hampurissa. Ja kamat kämppää ja iltapauhulle. Sitten aamulla Hampurista niin Nordholziin. Ja siellä ensimmäisenä vierailukohteena oli Aeronauticum, Saksan ilmalaiva- ja meri-ilmailumuseo. Ja kuinka ollakaan, niin meille selvisi se, että meidän kuskilla oli syntymäpäivät ja siinä sitten onnistuttiin pysähdyspaikalla, niin mitäs täällä nyt tapahtuu? Pysähdyspaikalla niin Raimo onnistui löytämään tuommoisen pienoismallibussin ja no sehän piti tietysti hankkia sitten ja syntymäpäivän sankarille lahjaksi. Eli tämmöinen pieni seremonia siinä taukopaikalla.
yhteislaulu. Niin ja yhteislauluakin vielä, joo, niin olikin. Tämä oli sieltä alkuperäisestä jutusta, oli vähän historiaakin kaivettu siitä paikasta. Eli se on ollut tämmöinen ilmalaivapaikka alun perin. Ja tuon näköiseltä se näyttää ilmakuvissa. Tämä on myös sieltä alkuperäisestä esityksestä. Tämä on ilmeisesti sama kone, nuo molemmat. Nämä ainakin oletin. Ja noita Atlantikkeja on kaikissa saksalaisissa ilmailumuseoissa, missä on ulkotiloja. Just joo. Missä on pihalla tuommoisia. Joo. Mitään tuon takana olevan koneen kohdalla me otettiin se ryhmäkuva, sekin tulee tuolla kohta. Tuolta se näyttää myös toisesta suunnasta sitten pihalta kuvattuna. Nämä on ilmeisesti niiden esitejuttuja. Ja sitten meidät otti vastaan herrat Zeppelini tuossa ja piti ihan kaveria käydä morjastamassa. Ja löytyi sieltä tuttujakin koneita. Tuli oikein lämpimät muistot varusmiesajolta, kun olin Puka-apumekaanikkona Kauhavalla. Ja aina varmaan lentäjänäkin muistelee ainakin jotenkin. Ei ehkä niin lämpimästi kuin minä muistan. No sitten tosiaan ennen pois lähtöä niin piti ryhmäkuva ottaa. Todettiin, että otetaan se tuossa tuon koneen juurella. Ja otettiin sen verran reilusti etäisyyttä, että saatiin koko kone, mutta mä otin sitä sitten vähän tämmöisen osasuurennuksen tähän, jossa nyt suurin piirtein näkyy porukka. Tuommoisella porukalla me oltiin liikenteessä. Meitä oli 28 ja sitten meidän autohenkilökunta 2 päällä. Tuommoinen 30 hengen porukka. Ja tosiaan niin kuin sanoin, niin tämä oli todella loistava porukka. Tämän kanssa oli tosi kiva matkustaa. No Nordholzista sitten Bremenhaveniin. Siellä meillä oli pari kohdetta, mitä mentiin katsomaan. Ensin mentiin tuonne Deutsches Auswandererhausiin, eli siirtolaisuusmuseoon. Ja sen lopuksi siellä meillä oli vielä sitten lounas. Ja tämä oli aika mielenkiintoinen museo. Tuossa ollaan ilmoittautumassa sinne ja saatiin ohjeet, miten siellä toimitaan. Ja sitten meidän piti mennä tämmöiseen odotushuoneeseen odottelemaan, että päästään laivamatkalle. Ja oliko sulla jotain? Joo, eli tuo satamasta lähti 7 miljoonaa ihmistä Amerikkaan. Joo, niin taisi olla. 1900-luvun alkupuolella, ja tämä museo oli järjestetty sillä lailla, että me ikään kuin tehtiin tämä matka. Tuossa me mennään laivalle ja sitten me kierretään siellä laivalla, sitten me tullaan New Yorkiin perille sitten lopussa. Joo, tässä nyt päästiin sitten jo niin kuin odottelemaan tätä varsinaista laivaan nousua. Suurin osa tästä porukasta, jota tässä kuvassa on, niin on nukkeja. Sitten ollaan jo laivassa sisällä. Tämä on ilmeisesti siellä niin kuin varmaan sitä matalinta tasoa, mitä siellä oli. Ja sängyt on tommosia, vähän niin kuin keskitysleirin sängyt, että ollaan tämmöisessä pitkässä punkassa nukkumassa. Sitten täällä oli jo vissiin vähän parempaa tasoa, kun oli kuitenkin jokaisella oma peti tuolla. Siellä joku vetää oikein kunnolla monta palloa tai kuorsata oikein tuossa. Välillä pitää tietysti matkan aikana syödäkin. Ja tämä on myös varmaan, onko se nyt sitten 3. luokan hommaa, koska täällä ollaan ihan täällä merenpinnan tasossa ruokalassa. Sitten ollaan tultu jo New Yorkiin ja ollaan löydetty joku työpaikka. Oliko tämä nyt ompelima vai oliko tämä joku pesulla, mikä tämä oli? Ainakin se jotain ompelujuttuja oli ja muuta tämmöistä tarjolla. Ilmeisesti siellä on tämän tyyppisiä mestoja ollut, mihin on sitten päässyt jonkinnäköisiin hommiin. Ja iltaisin sitten tietysti pitää käydä kuppilassa, niin sieltä paikallinen kuppila on sitten laitettu tuonne ja löytyy sieltä joku vetätavarakauppakin sitten. Me mentiin syömään.
saatiin semmoinen vihanneskeitto, ihan hyvä keitto lounas tuossa. Sitten jatkettiin siitä, se oli ihan, oliko se nyt joku 0,5 kilometrin päässä oli sitten se seuraava kohde, vierailukohde, oli toi U2540 Wilhelm Bauer, joka oli tyypin 21 sukellusvene. Ja jos mulla olisi tässä nyt se lisätarinat, niin mulla olisi ollut tuolta Wikipediasta kerrottu siitä vähän enemmänkin siitä sukellusveneestä. Eli ton näköinen vene se oli, mutta meille jo kerrottiin siinä, kun me päästiin sisään sinne. Niin siinä oli se kaveri, joka oli siinä ottamassa vastaan tai rahastamassa ja niin osasi kertoa sitten, niin se sanoi, että tämä malli oli ensimmäinen oikea sukellusvene. Eli tämä pystyi olemaan, tässä oli niin iso akusto, että tämä pystyi oikeasti olemaan sukelluksissa useita tunteja ja parhaimmillaan, kun se on tämmöinen virtaviivaiseksi tehty, niin parhaimmillaan tähän se oli. 17 solmua pinnan alla pystyi menemään jonkun aikaa. Pinnalla nopeammin kuin veden päällä. Solmun nopeammin. Just joo. Ja sitten oli vielä niin, että se Ranskasta pääsi avomerelle sukelluksissa, kun se ajeli vähän rauhallisemmin, niin se pystyi olemaan 2-3 päivää sukelluksissa. Ja sitten siinä oli vielä se, että kun ladattiin ne akut, niin se ei tarvinnut kuin semmoisen 5 tuntia. Ei ollut pakko nousta täysin pintaan, se pystyi snorkelilla olemaan uppeluksessa. Sen verran, että snorkeli oli pinnassa, niin pystyttiin niitä dieseleitä käyttämään. Se nimi, se Wilhelm Bauer, on tällainen sukellusveneen keksijä 1850-luvulla. Tanskasta Saksaan muuttanut kaveri keksi sukellusveneen siellä Saksassa, ja tämä hänen keksimänsä vene on olemassa Dresdenissä sotamuseossa. Just. Ja nämä oli tosiaan nämä 44, ne sai käyttöön näitä muistaakseni 118 kappaletta. Ja niistä 12 jäi aikanaan sitten liittoutuneille, oliko se 22 oli muistaakseni upotettiin, ja sitten loput ne upotti itse, kun tämä niiden laivaston isopäällikkö, mikä sitä tällainen nimi nyt oli, Dönitz, niin määräsi, että ne pitää upottaa, ettei ne joudu liittoutuneiden käsiin, mutta ne tosiaan 12 venettä sai, ja näistähän sitten otettiin aika paljon mallia näihin moderneihin sukellusveneisiin niin Neuvostoliitossa kuin USAssakin. Tässä ollaan nyt just keskustelemassa tämän kaverin kanssa. Sehän nostettiin tuo vene. Joo, tämä on ollut upoksissa nostettu. Vuonna 57 nostivat tunnustuksilla, että se oli käytössä yli 10 vuotta. Joo, just. Tuossa on 4 kappaletta torpedoputkia, niitä oli yhteensä muistaakseni 7 vai 6 niitä oli. 2 on tuolla alempana. Ei näy tuossa, mutta on kannen alla. No, käsittämättömän iso sisältö, kun on käyty katsomassa vesikkoa tuossa ja sitten siellä Kiilissä sitä tavallista sukellusvenettä, niin tämä on niin kuin 2-kerroksinen bussi sellaisiin verrattuna. Ja siinä oli, eikö se ollut 54 hengen miehistä? Joo. Ja niillä oli sitten, ne tilatkin oli siellä paljon paremmat kuin mitä näissä pienemmissä veneissä on, että siellä oli ihan oikeasti tämmöisiä kunnon nukkumatiloja ja muita tällaisia. Tuossa on periskooppi ja sitten tuossa näkyy tuo putki, mikä menee tuonne ylös, missä on nuo tikkaat, niin sieltä pääsee sitten sinne komentosillalle, kun ollaan pinnassa. Tätä venettä ylläpitää paikallinen sukellusveneyhdistys, ja ne oli juuri kunnostanut sitä korona-aikana niin 900 000 eurolla. Joo, käyttivät hyväkseen tämän, kun ei päässyt ihmisiä sisään. Sanoi, että se rahasumma ei ollut mikään ongelma. Just joo. Tuossa oli mielenkiintoinen, mä juttelin yhden kaverin kanssa, joka oli Saksassa ollut käymässä ja oli yrittänyt käydä siellä silloin korona-aikaan. Oli muistaakseni toisen kaverin kanssa ja ne yritti kovasti selittää, että ne on olleet armeijan palveluksessa ja niin poispäin, niin ne olisi halunnut päästä käymään, mutta ei kuulemma keneltäkään ei löytynyt rohkeutta, että olisi päästänyt 2 kaveria sinne ihmettelemään, kun ne teki töitä siellä, ei, kun soiteltiin sinne ja tänne ja kaikkia pelotti, kukaan ei uskaltanut antaa lupaa, että voi tulla 2 kaveria käväseen siellä sukellusveneessä. Tuolla on
sitten dieselmoottorit ja dieselgeneraattorit. Tuo on tommonen aika iso tila, missä noi on. Kosken Kari siinä ihmettelee tilannetta. Sitten mentiin Bremeniin hotelliin ja taas sitten yhtenä illallinen siellä. Sunnuntaina lähdettiin sitten sieltä eteenpäin ja Margarethofiin ensin lounaalle ja sitten tuonne Guaxhallille sen jälkeen. Lounaalla oltiin tuon näköisessä paikassa. Siellä oli joku torvisoittokuntakin lounaalla, mutta joku niille ehdotti, että ne voisi täräyttää jonkun biisin, mutta eikö ne katosi kaikki paikalta. Ei mitään biisiä. Ruoka oli kyllä hyvä. Sitten on tämä lentävien koneiden museo Guax, jossa me saatiin sitten hyvää opastustakin. Ja aloitettiin tuosta alusta. Siinä on toinen niistä meidän oppaista kertomassa meille tarinaa. Siinä oli heti ensimmäisenä oli Messerschmitt Bf108. Oli joku Taipuuni tämän nimi. Ja tässä oli kova tarinakin. Täällä olisi joku emäntä tällä lentäjällä. Joo, se Elli Pinehorn naislentäjän mukaan, joka oli tehnyt sillä maailman ympärimatkaa ja vaikka miten. Just. Ja on aina näitä reissuissa, kun tulee näitä hyviä ulkomaankielisiä selostuksia, niin ne menee multa aina sujuvasti ohi, kun mä näitä kieliä kauheasti ymmärrän. Me oltiin sun kielialueella nyt. Niin, mutta kun ne puhuu englantia, ei ne puhunut saksaa. En mä sitäkään olisi hirveän tosi jotain edes ymmärtänyt, mutta kun ne puhuu englantia, niin mä en ymmärtänyt sitäkään. Joo. Tässä oli tämä meidän toinen opas sitten, joka selitteli meille. Paljon niillä oli asiaa kyllä, että varmaan oli ihan mielenkiintoisia teille, jotka siitä jotain ymmärsivät. Komeen näköinen pytinki niillä oli, missä nämä koneet on. Niillä on 2 kenttää, tämä Paderbornin lentokenttä, missä ne toimii, ja sitten niillä on Berliinin lähellä Bienenfarm-niminen toinen paikka, jossa on ensi vuonna muun muassa syksyllä taas joku lentonäytöskin. Sinne kokoontuu nämä vanhat lentävät koneet sitten eri puolilta. Joo. Sitten tässä oli sellainen toinen halli, mihin me päästiin käymään sitten, mikä ei varsinaisesti kai kuulunut tähän museohommaan, mutta päästiin kuitenkin sisään sinne. Ja mikäli mä nyt oikein ymmärsin, niin tämä Focke-Wulf, niin tämä ei ole ihan yksi yhteen. Oliko tämä joku, miten se oli ihan pikkusen vaille yksi yhteen replika? Se on Jurka MJ80 rakennussarjasta tehty. Selvä. Mutta onko sulla se mittakaava muistissa? Se on yksi yhteen. Ei ollut, se oli ihan vähän vaille, kun se jotain selitti. Sen verran mäkin olin ymmärtänyt. Wikipedian mukaan yhden suhde yhteen. Joo, mutta sen mukaan hänen esittelijän mukaan ei ollut. Joo, no joka tapauksessa ainakin siipi oli puuta, että siitä se poikkesi ja keulalla on Twin Wasp-moottori. Hienon näköinen se oli. Joo, ihan tyylikäs. Olisi mennyt täydestä kuin väärä raha, jos joku olisi väittänyt, että se oli Focke-Wulf 190. Sitten siellä oli Alpha-jetti, jossa kerrottiin meille, että jos on fyrkkaa, niin tuolla pääsee lentämään, olisi 3500 € 20 minuuttia. Albatrossi, joo. Niin. Tuommoistakin kyytiä siellä olisi ollut tarjolla, jos olisi ollut rahaa. En tiedä, olisiko sillä saanut sen lentäjän silloin paikalle viehätään, mutta ainakin jos on joskus tuonne matkustelee, niin on ylimääräistä fyrkkaa, niin voi käydä kokeilemassa tuommoisellakin lentämistä. Ja sitten mietittiin, että jos tiistai-kerhollakin olisi tämmöiset tilat, tässä on niiden verstas. Ihan hulppeet tilat kunnostella näitä koneita. Sitten lähdettiin Koblentziin majoittumaan.
Se oli Food Hotel nimeltään. Se oli jotenkin erikoistunut just tähän meidän teemaan, ja sitten me todettiin, että tämä on food travel, tämä meidän matka, se syöminen just liittyy joka paikassa ja ylisuurina annoksina. Maanantaina jatkettiin sitten Hermeskailiin, jossa oli tämä vierailu suuressa yksityisessä P-Junior-ilmailumuseossa. Ja sieltä sitten eteenpäin. Tämä on tosiaan aika mielenkiintoinen tämmöinen yksityiskokoelma, mikä tuolla on. Kaiken näköistä kamaa, aika paljon ulkona, mutta oli siellä jonkun verran sisätiloissakin niitä koneita, moottoreita ja muuta. Nämä on jostain esitteestä vielä, jotka oli siinä alkuperäisessä jutussa. Sitten tämä on ensimmäinen, mikä tullaan sisään, niin siellä sisällä olevia koneita. Sitten näitä ulkona on pitkä rivit on aika iso alue, missä näitä nyt on sitten enemmän ja vähemmän hyvässä kunnossa olevia. Jotkut näytti siltä, että ne olisi kaivannut uutta maalipintaa ja jotkut oli ihan ne maalaa niitä säännöllisesti, ja nyt kun tämä on tämmöinen yksityinen museo, niin hänen ei tarvitse välittää mistään kansainvälisistä museosäännöistä, vaan ne maalaa vähän sinne päin, voi sanoa, niistä sävyistä. Joo, eikä tosiaan mennä millään hiplaamisella noiden kanssa. No, tässä oli sitten semmoinen merkittävä kone tämä Constellation. Tällä koneella, ainakin mä ymmärsin niin, että se on nimenomaan tämä kone, millä Adenauer kävi vuonna 1955 kävi Moskovassa, kävi puhumassa ne viimeiset sotavangit vapaaksi sieltä. Viimeiset 10 000 pääsi pois sieltä. Ja meidän leidit on menossa katsomaan konetta. Erja ja Kaisa. Sitten oli tehnyt ihan oman virityksen Concordesta. Aika innokasta porukkaa, kun itse olivat rakentaneet tämmöisen Concorden sinne. Tämä sisustus nyt ei ehkä ole ihan alkuperäistä Concordea, mutta se oli kahvila tuolla sitten siellä. Tarjoiltiin kahvia pöytään, siinä oli joku lappu, että menette pöytään istumaan ja sitten tullaan tarjoilemaan. Jotkut siellä kävikin kahvilla meistä. Oli huomattavasti leveämpi kuin oikea tuntuu. Joo, mä kans kattelin tätä, että kun tässä on toisella puolella 3 istuimet vierekkäin, niin ei siellä oikeassa Concordessa, kun siinä on 2 vierekkäin ja siitä oli pikkusen estetty vielä niitä, myöhemmin nähdään, niin tehty semmoiset pleksit siihen, niin mulla oli vaikeuksia tämän mahani kanssa päästä sieltä välistä menemään. Kyllä tämä on tosiaan leveämpi kuin oikea Concorde. Eli ihan feikki. Se oli ihan itse tehty kaikin puolin. Se hatunnosto heille, jotka olivat rakentaneet sen. Joo. Sieltä mentiin sitten Heidelbergiin. Siellä oli ilta sitten varattu niin, että jokainen etsii oman ruokapaikkansa ja päästään vähän tutustumaan sitten kaupunkiinkin. Ja se oli ihan mielenkiintoinen se tie, minkä varrella se meidän hotelli on. Siinä oli tämmöinen, aina kun oli noita ratikkapysäkkejä, niin tietenkin tuommoisen mutkan ja bussilla oli ihan haastavaa ajella, kunnes sitten 1-2 Kimmo keksi, että kaikki muut bussit meni suoraan noita ratikkakiskoja ja sitten jälkeen mekin jatkettiin sitä. No, sitten meillä on tässä retkue etsimässä ruokapaikkaa vanhasta kaupungista. Ja siellä oli edelleen oli hirveän lämmintä, niin kyllä kun sitten löydettiin ruokapaikka, niin tietysti ensiksi piti sammuttaa jano. Ja sen jälkeen tietysti snitseliä. Sitten oli saatu jano ja nälkä tyydytettyä, niin sitten tutustuttiin vähän tähän vanhaan kaupunkiin. Se oli tämmöinen tori, mistä kivasti näkyi toi linnakin, mikä oli tuolla mäen päällä. Ja Erja ja Kaisa hakeutui sinne linnan
Vinnaankin, ei sinne vissiin siihen aikaan enää sisään päässyt, mutta ainakin ne meni sinne alueelle. En tiedä, kävikö siellä kukaan muu meidän porukoista, mutta ainakin nämä 2 emäntää. Siinä vähän tutkittiin karttaa sitten, että missä me nyt ollaan ja mihinkä päin tästä jatketaan. Nyt käytiin tämmöistä vanhaa siltaa katsomassa. Tämä oli, musta mistä asti, oliko se 1100-luvulta vai 1200-luvulla oli jo ensimmäinen silta tässä paikalla. Tässä on nyt ollut vähän useampiakin. Tämäkin taas sodan aikana vissiin Saksalaiset pois lähtiessään tuhosi sen. räjäytti sen poikki, mutta kaupunkihan säästyi pommituksilta, sitä ei pommittu. Joo. Sitten lähdettiin ajamaan tuonne Speyeriin sieltä aamulla. Tämähän oli niinku tämän matkan semmoiset niinku pääkohteet tavallaan, ne suurimmat museot oli tämä Speyerin ja Sinsheimin tekniikan museot, joka on niinku tavallaan sen saman yhteisön omistuksessa. Nämä molemmat on 40 kilometrin päässä toisistansa ja 2 semmoista todella isoa museoa siellä, jossa kummassakin sitten vietettiin 5 tuntia paikassansa, että ehdittiin vähän katsella ja silti jäi vielä varmaan paljon katsomatta. 5 tuntia per museo tuntui etukäteen aivan liian pitkältä, mutta sitten vierailun aikana niin sehän ei riittänyt vielä mihinkään. Kyllä. Nähtiin matkalla semmoinen kunnon ruuhkakin, mutta onneksi me mentiin siltaa yli ja todettiin vain katseella, että siellä ne jonottelevat. Onnistuttiin aika hyvin välttämään, vaikka moottoritietäkin ajettiin, niin varsinaiset ruuhkat tuolla. Eli tuosta nyt näkyy ne Speyerin ja Sinsheimin tekniikan museot, että ne on tosiaan tuossa melkein tuon A61 varrella moottoritie menee tuolta 40 kilsaa suurin piirtein on muistaakseni tuo museoiden väli. Tämä on sitten Speyerin museosta ylhäältä päin kuvattuna se museoalue. Siellä on sitten muutakin kuin tämä tekniikan museo. En tiedä kuinka moni kävi esimerkiksi siellä musiikkimuseossa, mikä oli siinä vieressä. Ja mä en tiedä mitä muutakin siellä on. Tässä on hotellikin vieressä. Silloin kun me oltiin Imyreissulla, oltiin täällä Speyerissa ja Sinsheimissa vuonna 12, kun se oli. Joo. Niin silloin me oltiin täällä hotellissa, me oltaisiin oltu nytkin täällä hotellissa, mutta tämä hotelli oli varattu, niin sitten piti Sinsheimista varata hotelli. Ja hyvä hotelli sekin. Oliko se 13? Se voi olla. Oltiinko me 12 sitten uudessa? Mä katson nyt kuvia sen takia. Joo, no se voi hyvin pitää paikkansa. Joo. Tuossa on vähän sitä alueen karttaa, mitä kaikkea siellä on. Ja täällä on vähän lueteltu, mitä kaikkea tuolla olisi Tyrkyllä. No, ensin iso aula, mistä mennään sisään ja täällä sitten jaettiin lippuja meille, niin ruokalippuja kuin sisäänpääsylippujakin. Ja kerrottiin, että lipulla pääsee myöskin sitten katselemaan niitä leffoja. Siellä oli niitä, mitä ne nyt oli, jotain semmoisia spesiaali IMAX-seja. Mutta en tiedä kuinka moni niitä kävi katsomassa. Muutama kävi katsomassa. Joo, muutama kävi katsomassa. Mä itse en ollut siellä. No sitten siellä pihalla on tolpannokkiin nostettu näitä koneita. Ja toi on aika hulppea toi 747, mikä on tuolla tosi korkealla. Näkyy tuonne tiellekin ulkopuolelle, näkyy tosi komeasti. Ja aika harvoin pääsee koneen siivelle, niin tuossa pystyy menemään siivellekin. Siellä on tuonne oikealle puolelle tästä edestä katsottuna, niin on tehty semmoinen aidattu alue, missä pääsee melkein tuonne siiven kärkeen kävelemään, ihmettelemään. Sieltä on hyvät näköalat sitten sinne Sinsheimin kaupunkiin ja tänne museon alueelle päin. Siellä oli Lopen uupunut äiti sen takia, että siinä on liukumäki, tulee alas tuolta koneelta ja hänen lapsensa halusi mennä se yhä uudestaan ja sitten ne kiipesi taas niitä portaita. Joo.
sitten kun me ollaan sitä meidän karavelleja mietitty, että minkä näköiseksi jätetään sisältä, niin täällä on tehty yksi tämmöinen viritys että tähän koneeseen, että täällä on pätkä niin, että täältä on otettu kaikki nämä sisäosat pois, että näkee tuon rakenteen, miten toi on rakennettu toi systeemi. Mutta tässä nyt on tilaa tässä koneessa niin paljon joka suuntaan, että tässä saadaan sitten kaiken näköistä juttua ihan hyvin näkyviin. Niin jää vielä tosiaan muutakin. Tämä on nyt sieltä siiven, ei nyt ihan kärjestä, mutta siiven matkan varrelta niin otettu kuva tuonne museoalueelle päin. Tuon näköinen siellä on ohjaamo. No sitten tullaan tuohon rakennukseen, eli tuohon mikä näkyy tuossa keltapunainen. Siellä on vähän kaiken näköistä, katossa on lentokoneita ja sitten autoja on tuolla alemmassa kerroksessa ja vähän muutakin, mutta aika runsaasti tavaraa. Siellä on vähän parempikin Junkers 52 kuin mikä tässä kuvassa näkyy. En tiedä, oliko tässä jotain erityistä, että tämä oli laitettu tänne, kun siellä on tosiaan hyväkuntoinenkin tuo toisessa rakennuksessa. Siinä on vähän tuommoisia paremman luokan autoja ennen toista kansainvälistä kovapallosotaa. Ja tuolla on taustalla sitten, oliko se nelipaikkainen toi Fuga. Ja sitten kun Messerschmitt PR109 näkee, niin semmoinen aina pitää ottaa kuva semmoisesta. Se on ihan selvä homma. Tämä on vielä G4. Ja kangaspuitakin sieltä löytyy. Nyt on aikamoinen hässäkkä tämmöisen lähteen lentää, mutta niin se on ilmassa pysyy. Sitten tää oli semmoinen mielenkiintoinen ruumisauto. Tästä yksi ja toinen keskusteli, näitkö sen ruumisauton siellä? Tää oli tuolta, oliko tämä Taiwanista vai mistä? Tää oli jostain kaukoidästä, tää oli Rontoksesta. Nissani joku, mikä se oli, President, ruumisauto. Sitten sinne oli jäänyt neuvostoliittolaisilta avaruussukkula. Tämä piti kai olla vissin lainassa, näin mä olen ymmärtävinäni, mutta sitten kun Neuvostoliitto lakkasi olemasta, niin ei sitä rontattu takaisin, että se olisi tuolla edelleen näytelty. Oliko se niin, että tämä ei lentänyt koskaan oikeasti? Tämä oli näitä koelentokoneita, mikä ei ollut avaruudessa, vaan lenti vaan muuten. Sitten tosiaan toi 52 Tante Juuni oli ihan tommonen hyväkuntoinenkin tässä rakennuksessa. Sitten on näitä vanhoja autoja tuossa, Citikoita pitkä rivi esimerkiksi. Ja siinä olisi tyyppi 9 sukellusvene, joka on tuolla näytillä. Sitten alun perin ei ollut suunniteltu, että mentäisiin keskustaan käymään Sinsheimissa, mutta todettiin, että meillä jäi sen verran sopivasti aikaa, että pitää nyt vähän muutakin olla sitten kuin tätä museojuttua. Meillä oli kuitenkin matkassa porukkaa sitten näitä puolisoja esimerkiksi, jotka halusi nähdä vähän muutakin kuin kälyisiä vitriinejä tai lentokoneita, niin tämä oli ihan kiva tämmöinen poikkeaminen. Sitten oltiin vissiin tunnin verran vai puolitoista, mitä me tuolla oltiin sitten. Tehtiin vähän tutustua tuon keskustaan ja tähän tuomiokirkkoon. Tuon näköinen sisältä. Ja edelleen oli lämmin, niin sitten tuomiokirkkoon tutustumisen jälkeen niin löydettiin tuosta vierestä tuommoinen gasthouse, niin piti käydä vähän virkistäytymässä. Sitten tultiin Sinsheimin hotellille ja kuinka ollakaan, niin siinä oli heti hotellin oven edessä oli suomalainen Porsche. En tiedä näkeekö kuskia kukaan, mutta tommonen siinä oli. Tämä taas mua motoristina ilahdutti suunnattomasti. Tässä oli Valentino Dr. Rossin ajopelistä ja
kuskista tehty tämmöinen hitsaamalla metallista tämmöinen, onko tämä nyt patsas tai mikä tämä nyt sitten on, mutta jonkinnäköinen monumentti, aika hieno. Ja illalla syötiin tuolla sitten päivällinen, ja tuossa kun tarkkaan katsoo tässä edessä oikealla, niin on ihan selvästi märkä toi pöytäliina. Siinä kävi tarjoilijalla pieni kämmi. Mä istuin tuossa pöydän päässä ja Erja istui justiin tuossa oikeassa kulmassa ja se oli kääntymässä sen tarjottimensa kanssa, kun se toi näitä juomia. Niissä oli pitkälle tuli ne jalat sinne taakse, niin se vissiin kompastui siihen jalkaan ja sehän heilahti siitä 2 lasia tipahti tuohon Erjan eteen pöydälle ja sitten loput kaatui siihen tarjottimelle siitä ja siitä vielä sitten roiskui sitten juomaa niin, että Erjalla kastui laukku ja kastui housutkin sen verran, että kävi vaihtamassa housut siinä välissä. Ja tämmöinen pieni episodi tässä välissä sitten. Mutta ruokaa sitten saatiin ihan maistuvaa. Sitten laitettiin matkalaukut pussiin valmiiksi ja mentiin sitten tuosta Sinsheimin museolle. Siitä oli muutama 100 metriä, käveltiin tuonne hotellin taakse. Sitten meni suoraan kävelytie sinne. Ja museon alue näyttää suurin piirtein ton näköiseltä. Siellä on aika reilusti noita koneita viety tuonne katolle, tuon toisen rakennuksen katolle. On tuossa jotain tästä toisessakin rakennuksessa, mutta se on aika mielenkiintoinen, se nyt näkyy vähän huonosti tässä, mutta on keltaisen koneen vasemmalla puolella näkyy 747 ohjaamo, ja siitä kun katsotte ihan suoraan taakse, niin näkyy tuo peräsi, sitten se varjo näkyy hyvin. Eli se on ihan oikeassa mittakaavassa, tuossa lyöty tuo peräsin tonne ja sitten nokka tonne, mutta sitten välistä puuttuu kaikki. Tuolta se alue näyttää. Ja tuossa on taas sitä, mitä kaikkea sieltä löytyy. Sitten siellä oli sen lisäksi vielä Le Mans 24 tuntia, niin 100-vuotisnäyttely, tämmöinen spesiaalinäyttely. No, siinä oli ensimmäiseksi oli lippujen jako, taas saatiin ruokalippuja, pääsylippuja ja sitten sai jokainen lähteä kiertelemään aluetta niin kuin tykkäsi. Tämän rakennuksen takana tuolla oikea ja tässä on vielä vastakkaisen puolen näitä lentokoneita tuolla katolla reilusti Tyrkyllä. Eli täällä on niin kuin hyödynnetty aika hyvin noita kattotiloja, että sinne on saatu koneita. Mutta nyt sitten tosiaan sen sinisen rakennuksen tuolla oikealla puolella takana, niin siellä on tämmöinen alue, missä on näitä panssarivaunuja ja tykkejä Tyrkyllä. Melkoinen nippu. Joskin niitä on tuolla sisälläkin sitten reilusti. Tuosta kun ruvetaan katsomaan tuonne taaksepäin, niin toi on armeijan kalusto oikeastaan kokonaan toi takaosa. Siellä on tosiaan Focke-Wulf 190 roikkuu tuossa. Ja sitten tuossa on Junkers Ju 88 vähän tökerösti entisöity toi ohjaamo esimerkiksi, niin kuomut on aika oudon näköiset ja eikä nuo moottorihommatkaan nyt ole ihan kondikseen pistetty. Tuommoisen on sinne vääntänyt. Tuonne taaksepäin tosiaan niin kaikki on näitä armeijan systeemeitä, toisen maailmansodan aikaista touhua. Ja on siellä Tyrkyllä sitten tukakin. On pikkusen laittoa vailleen, me tuossa pähkäiltiin, että olisiko toi tiistaikerholle hyvä vehe kunnostettavaksi. Sitten on kaiken näköistä autokalustoa. Katosta roikkuu lentokoneita. Tuolla on vähän
Afrikan sota-aluettakin. Sitten mä taas tykästyin tähän hitsattuun moottoripyöräilijään. Hauska patsastaa, miksi tuota nyt voi sanoa. Sitten siirryttiin sinne toisen rakennuksen katolle. Lähinnä oltiin menossa katsomaan Tupolevyä ja Concordea, näitä yliäänimatkustajakoneita, jotka on nätisti peräkkäin tuossa ja molempiin pääsee sisään ihmettelemään. Aloitettiin Tupolevystä. Tässä on Tupolevin ohjaamo. Tämmöinen rauhoittava vihreä. Niin kuin ilmeisesti näissä muissakin hävittäjissä kuin mikissä. Näyttää, että ne matkustajakoneisiinkin on tykännyt tehdä. Ja tuon näköinen se on sitten on ollut tämä matkustamo, että siinä on pätkäpenkkejä jätetty, mutta tähän on jätetty tällä lailla, että nämä ei ole vierekkäin tässä, niin täällä on helpompi kulkea, kun siitä on otettu pois kohdakkain noita penkkejä. Ja sitten sinne oli rakennettu johonkin kohtaan sitten tämmöisiä vitriinejä, missä oli kerrottu kaiken näköistä tästä koneesta. Mä otin kuvan tähän juttuun, niin tuosta miten tämä siirrettiin tänne aikoinaan tänne museoon. Sitä on monennäköisellä proomulla tuolla hinailtu ja tuotu erinäköisillä vehkeillä. Että kyllä näitä isojakin vehkeitä on maailmalla kuskattu. Ei vaan meidän karavelleen Tukholmasta Turkuun. Sitten ollaan Concorden ohjaamossa. Tämä on vähän toisen näköinen. Ja tässä on nyt tosiaan sitä oikeata Concorden sisustusta. Eli siinä on 2 penkkiä ollut vierekkäin. Niin kuin mä sanoin, että oli niin kapea tuo väli, kun tuossa on nuo pleksit, niin sai oikein tosissaan miettiä, miten päin mä tuosta menen, että mä mahdun kulkemaan tuosta. Sitten on se Le Mansin erikoisnäyttely. Ja sitten kyllä moottoripyöräänkin voi laittaa tähtimoottoriin, jos siltä tuntuu. Ja aika komea bensatankki. Sitten on taas tätä vanhempaa kalustoa. Siinä on Hitlerin maastoauto Mercedes-Benz G4. Siinä on toi takapyörät, kun siellä on tupla takapyörät, niin ne on molemmat akselit on vetäviä tuolta takana. Ja etupenkki oli, Hitler tykkäsi istua etupenkillä, niin etupenkki oli rakennettu sitten niin, että sen pystyi sen penkin nostamaan siitä ylös, että oli helpompi sitten seistä ja sieltä kurrata yleisölle tai heilutella kättä. Tai ojennella paremminkin. Ja on näitä puukaasuautoja ollut muuallakin kuin Suomessa. Tässä on puukaasumersu. Tuossa on sitten selitetty, että miten tämä puukaasutin on toiminut. Ja sitten olisi tuon Hannu Mikkolan ralliauto olisi tyrkyllä tuolla. Se oli semmoinen. Pidetäänkö me tauko tässä kohtaa? Mä just ajattelin, että kun ollaan Sinsheimin käsitelty, niin voitaisiin pitää tauko tässä välissä. Jatketaanko me vartin kuluttua? Joo. Yritetään. Joo. Eli 20